Moi ja tervetuloa taas uuden treenivideon pariin. Mä oon fysioterapeutti Jonna Pitkänen ja tässä treenissä me lähdetään tekemään vatsalihaksille ja pakaroille treeniä. Me käytetään tässä treenissä ihan tavallista keittiön tuolia ja meidän omaa kehonpainoa. Totuttuun tapaan tässä treenissä on lämmittely, sitten noin 20 minuutin treeniosio ja vielä loppujäähdyttely lopuksi. Mut hei, pidemmittä puheitta, eiköhän lähetä itse treeniin. Ja aloitetaan alkulämmittelystä sieltä ensimmäinen liike, kävely paikallaan. Tehdään tässä alkulämmittelyssä 5 liikettä. Tekoaikaa on aina 30 sekuntia ja siellä välissä on aina 10 sekunnin siirtymätauko. Kiva. Hei, seuraava lämpöliike on potkut eteen. Ja lähtee. Ihan omaan tahtiin. Nyt jos sä haluat enemmän aktivoida keskivartaloa, sä voit sinne vastakkaisella kädellä kurottaa, joutuu enemmän vatsalihakset töihin. Nyt kun on pakara vatsajumppa tiedossa. Hei, hyvä. Seuraava liike on sivulle potkut. Ja lähdetään. Tää on hei yksi versio. Sitten jos tässä on vaikea säilyttää tasapaino, niin helpompi versio on myös ihan vuorotellen nostaa jalkaa sivulta toiselle. Saadaan siinäkin näitä lonkan sivulla olevia keskimmäisiä pakaralihaksia lämmitettyä. Ihan kumpi tänään sujuu. Hyvä. Sitten me lähdetään ottamaan sieltä hyvää huomenta liike. Lantionlevyinen asento, tuo kädet selän taakse ja sieltä me lähdetään nojaamaan eteen ja tulemaan takaisin ylös. Nyt ajatukset pakaraan. Pakaran voimalla pyritään nousemaan ylös sieltä. Paino kantapäällä, vatsa tiukkana. Hyvä. Sitten tulee ensimmäinen kyykkyliike sieltä, niin lantionlevyinen asento. Ja lähde sieltä kyykkäämään, kurottamalla eteen. Sitten suorista jalat, tuo kädet säärille. Takaisissa tuntuu venytys. Taas kyykky ja venytys. Kyykky, venytys. Hyvä. Tehdään tämä lämmittelysetti vielä toisen kerran putkeen. Ja eka oli paikallaan kävely. Nyt jos sä haluat, sä voit tässä lähteä myös nostaa polvia korkeammalle. Jos haluat aktivoida vatsalihaksia enemmän, voit tuoda sieltä vielä polvea ja kyynärpäätä yhteen. Ihan miten tänään haluat. Siinä on vaihtoehtoja. Kiva. Jatketaan hetken päästä eteenpäin potkuilla. Sieltä 3, 2, 1 ja lähtee. Ja optiohan tässä oli ottaa kurotukset mukaan.
Hyvä. Jatketaan sivupotkuilla hetken päästä. Ja lähdetään. Vaihtoehtoisesti oli mahdollista ihan nostaa jalkoja sivulta toiselle, todella tehokas liike tämäkin. Hyvä. Sitten meillä tuli siellä se hyvää huomenta liike. Ota lantionlevyinen asento painokantapäällä, vatsa tiukkana, kädet selän takana ja sieltä me lähdettiin menemään alas ja pakaran voimalla ylös. Koko aika keskityt sinne pakaralihakseen, saat paremmin lihastyön tuntumaan kohdelihaksessa. Hei, hyvä. Ja sitten meillä tulee vielä tämä kyykkyliike sieltä kohta. Lantionlevyinen asento. Varpaat samalla viivalla, varpaat suoraan eteenpäin ja sieltä hei lähdetään kyykky, kurotetaan käsillä. Ja jalat suoristuu, venytetään takareidet. Sieltä vuorotellen. Hyvä. Hei, nyt on kroppa lämmitelty. Ota tässä kohtaa tuoli takaisin mukaan ja sitten me lähdetään itse treeniin. Okei, sitten me lähdetään itse treeniosioon. Tuu about 10 sentin päähän tuolista. Avaa jalkoja ulkonevasti. Täältä me lähdetään 40 sekuntia pumppaamaan. Pakarat vaan hipasee tuolia. Pidä paino vahvasti kantapäällä. Etukenonen asento yläkropasta ja ajatukset visusti pakaroissa, kun pumpataan. Hyvä. Mitä enemmän saat sen painon pidettyä kantapäällä ja vietyä lantiota taakse, sitä enemmän pakarassa tuntuu. Hei, hyvä. Seuraava liike on askelkyykky, askeltaen taaksepäin vuorojaloin. Ota nytten tukea sieltä tuolista. Ja sieltä lähdetään askeltamaan. Eli vuorojaloin. Tässäkin pidä ylävartalosta hieman etukenonen asento. Jalassa paino aina vahvasti kantapäällä. Kaikki nämä asiat auttaa viemään sitä lihastyötä enemmän pakaralle. Ja toki koko aika keskity, pidä se kohdelihas mielessä. Ajatus mukana liikkuessa aina auttaa löytämään sen kohdelihaksen. Hyvä. Sitten mä käännän taas tuolin toistepäin. Tuodaan kädet tuolille ja me lähdetään tekemään pakarapotku sieltä seuraavaksi. Hei, oikea jalka aloittaa, pidä nilkka koukussa ja sieltä suorana kantapää edellä. Hallitusti lähdet potkasemaan jalan taakse. Just näin. Muista, ettet höntyile liikkeen kanssa, vaan koko aika kontrolloit. Viet jalan hallitusti taakse, tunne kuinka pakaralihas rutistuu ja palautat jarruttaen takaisin alas.
Hyvä. Pidetään tässä kohtaa pieni siirtotauko ja kohta tehdään sama liike toisella jalalla. Sä voit jo lähteä tuomaan kädet sinne penkille. Pieni huili tekee aina hyvää, varsinkin jos herkät ranteet. Vasen jalka jatkaa. Muista pitää nilkka koukussa. Ja taas hallittua jalanvientiä taakse ja takaisin. Just näin. Sä ehkä huomaat, että myös tämän tukijalan pakko tekee täällä töitä ja se on ihan totta. Se siellä on töissä kanssa, kun tukee meidän lantion asentoa. Hei, hyvä. Sitten me lähdetään vatsalihasliikkeeseen, ensimmäiseen sellaiseen. Tuu ihan tähän tuolin reunalle istumaan. Nojaa taaksepäin niin, että tunnet yläselällä sen selkänojan. Tuolin alta kiinni ja hei, sitten me lähdettiin. Polvet lähtee nousemaan ylös. Jos tää on liian haastava, aina on optio lähteä tuomaan yksi jalka kerrallaan. Todella tehokas liike tämäkin ja hyvä versio, mistä aloittaa. Tää on kyllä tehokas. Heti rupeaa vatsalihakset tärräämään, kun lähtee tätä tekemään. Otetaan vielä sieltä viimeiset. Hei, loistava. Sitten sieltä me tehdään eräänlainen lankkuvariaatioliike sieltä seuraavaksi. Tuo tätä liikettä varten kyynärvarret tänne tuolille. Ja hae sieltä lankkuasento. Hei, hyvä. Lähdetään tuomaan peppua ylös. Ja uudestaan lasketaan takas lankkuun. Peppu ylös. Laskeudut lankkuun. Hyvä. Muista pitää tässä häntä koipien välissä. Koko aika aktiivisesti pyrit oikein imuroimaan napaa kohti selkärankaa. Myös näillä kyynärvarsilla aktiivisesti työnnä niillä penkin istuinta poispäin, niin saat lavatuen aktivoitua yläselässä. Hei, hyvä. Siinä on ensimmäinen kierros meillä tehty. Me lähdetään heti suoraan tekemään toinen kierros. Tuu taas about 10 sentin päähän tuolista. Muista avata jalat, jalkaterät ulkokierroon. Painokanta päällä ja sieltä me lähdetään, hei, pakarat vaan hipasee tuolia. Etukenoinen asento ja täältä pumppaillaan koko aika ajatukset visusti pakarassa. Just näin. Hei, loistavaa. Otetaan tässä kohtaa, käännetään tuoli ympäri. Meillä tulee nyt se askelkyykky-askellus taakse. Sieltä molemmin käsin tuolin selkänojasta kiinni. Ja lähdetään askeltaan. Nyt muista taas paino kantapäällä, etukenoinen asento, ajatukset pakarassa.
loistavasti. Käännetään sieltä tuoli jälleen toispäin. Meillä tulee pakarapotku sieltä seuraavaksi. Tuolin istuimelle. Ja oikea jalka aloittaa jalka koukussa. Lähet viemään hallitusti jalkaa taakse ja palautat takaisin toisen viereen. Loistava. Ota pieni huili käsille. Voit vaikka ravistaa ja otetaan kohtapuoliin toinen jalka sieltä. Hyvä. Voit tulla sinne jo asemiin. Ja vasen jalka lähtee suorittamaan nilkkakoukussa. Hei, hyvä. Sitten me lähdetään näihin vatsalihasliikkeisiin. Tullaan sinne tuolin etureunalle istumaan. Nojataan taaksepäin. Tunnet selkänojan tuolin alta kiinni. Jes, ja sitten me lähdetään, sieltä lähtee polvet nousemaan, laskemaan, nousemaan, laskemaan. Ja vaihtoehtona oli nostaa vuorotellen. Yksi vaihtoehto kanssa suorana vuorotellen. Tää on raskaampi kuin polvikoukussa. Voit kokeilla eri vaihtoehtoja. Hei, hyvä. Sitten me lähdetään vielä kerran ottamaan tää lankkuvariaatioliike sieltä. Tuo kyynärvarret istuimelle, jalat taakse. Muista sieltä tuoda, et ole tämmöisessä asennossa, vaan tuo häntä koipien väliin. Ja sitten me lähdetään sieltä nostamaan peppua ylös ja alas. Muista koko aika painaa napaa kohti selkärankaa. Tämä on tehokas liike. Todella tehokas. Hyvä, muista hengittää, vaikka raskasta onkin. Hei, hyvä. Siinä on treeniosio tehty. Jatketaan tästä sitten jäähdyttelyyn. Ja lähdetään sitten näihin loppuvenyttelyihin. Ota sieltä ensin tuolista tukea. Ja aloitetaan etureiden venytyksellä. Pidetään venytyksiä noin 30 sekuntia. Tuolista voit jälleen ottaa tukea. Kiva. Hei, sama jalka jatkaa. Nosta jalka sinne tuolille suorana. Ja sieltä suoralla selällä
lähdet nojaamaan eteenpäin. Nyt löytyy, ja tukeakin voit ottaa, löytyy aika mojovakin venytys takareiteen. Hei, hyvä. Sitten käy sinne tuolille istumaan. Edelleen sama jalka jatkaa. Nosta jalka tuohon polven päälle. Nilkka koukussa. Nojaa eteenpäin. Polvea voit aktiivisesti painaa alas. Venytys tuntuu pakaran seudulla. Hyvä. Otetaan pieni välietappi tässä näin, venytetään kyljet molemmilta puolilta. Otetaan sieltä avaus, laske alas ja sama juttu toisella puolella. Avaus ja laske alas. Toinen puoli, laske alas. Toinen. Hyvä. Yes. Lähdetään sitten tekemään nämä jalkavenytteet toisella puolella. Mä liikutan vähän tuolia. Lähdetään etureiden venytyksestä aloittamaan. Otetaan taas sieltä päkiästä kiinni. Annetaan venyä. Kiva. Jatketaan takareiden venytykseen. Tuo sieltä jalka tuolin istuimelle. Ja selkä suorana lähdet nojaamaan eteenpäin ja tukea voit totta kai pitää. Kiva. Sitten käydään sinne tuolille istumaan. Ja sama jalka jatkaa, venytetään sieltä vielä pakara nilkka koukussa. Paina polvea alaspäin, nojaa eteenpäin, saat venytyksen tuntumaan pakarassa. Näin. Hyvä. Treeni tehty. Hei jes, kiitos kun sä olit mukana. Toivottavasti sä tykkäsit tästä treenistä. Jätä mulle kommenttia tonne alle. Mä luen kaikki toiveet, kaikki kommentit. Jos sulla on jotain kivoja treenivideoideoita mulle, niin mä otan niitä lämpimästi mielellään vastaan ja katon, että pystyn niitä sitten tekemään kanssa. Jaa video, tykkää, kommentoi. Nähdään seuraavassa